No niin, nyt on saatu tosiaan Järvenpään kirjastoon ja mulla olisi tänään tarkoituksena hommaa ne seljätunnukset. Tänään pitäisi kans vähän käydä ostoksilla, vihdoin kun joskus jotain rahaakin tullut, niin pitää käydä ostaa vähän jutskia. Näette sitten mitä jutskia. Mut joo, jatketaan me kirjastolle ja katsoo sitten vielä mitä tänään tapahtuu. Ei voi tietää. No niin, nyt on käyty tekemässä seljätunnukset. Se on tää, kun mulla niinku lukihäiriö, keskittymishäiriö, niin saa niinku sitten lainata äänikirjoja, kun ei oikein toi lukeminen on ihan niin helppoa mulle, niin sitten noi seljätunnukset auttaa. Ja mä aloitan varmaan heti tämmöisellä kuin Dirk Gentlin etsivä toimisto, Holestinen etsivä toimisto. Kannattaa mutta tsekata oikeesti Netflixistä semmonen sarja kuin Dirk Gentlin Holestinen etsivä toimisto. Ei edes hävetä. Ei kun oikeesti itse asiassa noita ei ollut käynyt itse ostaa periaatteessa vähän aikaa. Mä päätin, että Henna houkutteli mut. Okei, 50-50. Sillä oli semmonen ilme, että se nukut sohvalla. Mut siis oikeesti tommonen mega-ateria niinku tuplana. Eli kun maksat euron enemmän, niin se on vielä isompi. Sen jälkeen kun se tuli tuolta Järvenpäässä, mä olin ihan soijane. Käynyt 2 kaupassa ja hoitaa ne seljätunnukset, niin ei vittu mikä niinku ähky. Ja sit tommoista niinku ns paskaruokaa, niin voi olla, että niinku ei hyvä päivä. Siellä! Kyllä! Oliko se vielä Rantanen? Oliko? Mä en nähnyt kun mä katsoin tässä. Oli. Joo, Mikko Rantanen. Siis mä anteeksi. Meikäläinen teki maali. Siinä, ihkän pikku paviaani, ihkän pikku Miksi et kato kameraa? Kukas se siinä? Ihkän pikku paviaani, ihkän pikku paviaani. Nyt on tultu takas kotiin. Ei nyt ollut pitkä lenkki, mutta semmonen tarpeeksi hyvä tähän iltalenkiksi. Joo, ja suihkuukin menee, että ei tarvi huolestua siitä. Pakko sanoa, että mä en tiedä miksi mä aina onnistun siihen, kun mä kerron jossain jotain tosi rivoa tai härskiä vitsiä tai ihan mitä tahansa semmoista, mikä niinku kerrotaan vaan kaksin kesken tuolla jossakin, missä ei ole muita ihmisiä. Niin sitten kun on kerrottu näitä isojen poikien juttuja, niin eiköhän sitten siellä takana aina ole joku ihminen, kun sä oot kattonut, eikä ei täällä ole ketään. Sä kerrot sen höhöttelet sillä jutulla, sit katot hetken päästä taakse. Muuten mä päätin, että ihan seuraavaksi mä aion tehdä sen kuonaan pois niinku tästä do the listalta. Mulla ei se ole semmoista listaa, mutta vittu. Nyt on. Jos tosiaan huikuttaa zoomassa. Ei zoomannutkaan. Hirveen näköinen äijä. Niin jos jotain kysyttävää tosiaan on, niin menkää. Kysykää sitten vaikka tuohon alas taikka sitten siihen itse videoon mielellään. Mutta jos oot nyt laiska paska, niin jos oot vitun laiska, jos et jaksa sinne saakka mennä, niin kysy tonne vaikka sitten. Tosiaan mä en ole vielä sitä jaksanut tehdä, koska mä yritän tehdä sitä mahdollisimman ison tai pitkän videosia. Ei ole hirveästi vielä niitä kommentteja. Instagramin puolella kanssa saa kysyä, jos sattumoisin ei ole tunnuksia, niin sielläkin saa kysyä. Ja vaikka Facebookissa, mutta kunhan ilmoitat, että tää oli kysymys siihen videolle ja sun sitten kommenttista tai nimesi ja kuvassa sattumoisin näkyy videolla, että tiedät sen sitten. Niin, Q&A-videoita on tulossa sitten seuraavaksi. Ne. Nyt lähtee. I see in the rain. What a glorious feeling I have again. Suihkuvideolta. Toi on liian erottista, se menee ihan toiseen tuuppiin. Siis mun on pakko vaan tehdä tää suihkukohtaus ja sä et nyt niinku pelaa mukaan samaa peliä. Tää on pakollinen kohtaus tähän. Hei. Tää on ihan päin vittua.
Se pitää tehdä tunteella. Vittu, kylmä! Saatana! Mitä helvettiä tapaa? Nyt tuli kuu. Tää on sitä eksotiikkaa. Seksi myy nykyään videoilla, niin aina kaikki, jotka haluaa lisää tilaajia niitä ja näyttökertoja, niin laittakaa mahdollisimman seksuaalinen nimi videolle. Ja siinä ehkä semmonen, että tää on pakaratreenivideo ja sitten että te olette alasti. Ja sitten siinä pitää olla, kunhan on seksiä, nimenomaan pakaratreeni. Voisiko tämän videon nimi olla pakaratreeni suihkussa? Niin ihan varmasti tähän tulee muuten enemmän näyttökertoja kuin mun edelliseen videoon. Katsotaanko? Tää videon nimi on pakaratreeni suihkussa. Vittu ne kaikki perversit, jotka tuli kattoo tän videon, niin ihan oikeesti. Menkää rettupeen. Treenivideo suihkus. Kuulikko? Pakkaratreenivideo suihkussa tän videon nimi. Ihan vittu hyvä.